tästä polkastaan käyntiin vuoden 86 eka Jytä Makasiini Extra. Äänessä on vanhaan tapaan Benny Keinänen ja tänään studiossa on vieraana iso tekijä, tosi kova luu, just Euroopan turneelta tänne vedetty Noitavation duo. Pojat, mitä on tullut tehtyä? No joo, tietysti onhan tässä vähän pahoja tullut tehtyä varmasti, kun on näin kiirettä pitänyt. Ei ole aina menty ehkä ihan nopeusrajoitusten tai muidenkaan yhteiskunnallisten normien mukaan, kun ollaan pyyhälletty. Et tännekin just lennettiin Amsterdamista ja Seutulasta otettiin vielä helikopteri tähän Pasilaan, että päästään vähän ruuhkia oikoon. On ollut kovaa kiirettä tuolla keskisemmässä Euroopassa. Tosi hyvin näyttää uppoavan tämmöinen pohjoismainen ja pohjoisen ulottuvuuden sisältävä noita musiikki siellä. Et eilenkin Amsterdamissa oli diskoteekki täynnä jengiä tamppaamassa niin kuin koko illan meidän tahtiin. Varmaan niin kuin vasta puolen yön jälkeen päästiin purkamaan settejä. Et aivan huikea meno on ollut. Et mulla ja niin kuin mun tällä kollegalla, niin me ollaan tehty mä en muista nyt tervetuloa tänne virallisesti tänne Pasilaan ja teet on tosiaan, te olette tämmönen aktiivinen duo, että sä oot niinku tää vetomies ja ymmärtääkseni sä esiinnyt nimellä Noita Kuningas. Joo, ja sit kukas tää sun kollega, hän on vähän tommonen hiljaisempi ja lyhkäsempi herrasmies, niin voisitteko te avata Noitawationin taustaa vähän ihan nopeasti? Joo, eli mä oon tosiaan tämän bändin tavallaan tää nokkamies ja kai mä niin kun kirjoitan suurimman osan meidän stykeistä ja heittelen jotain lyrikoita, jos niitä tarvii sinne ja silleen. Ja tosiaan mun nimi, tai tässä ainakin tämän projektin puitteissa, niin se on ihan Noita Kuningas, niin kuin alaviivalla, silleen Noita _Kuningas. Että ei yhdissanatyyppisesti, koska sit se vähän korostaa näitä tästä jämäkkyyttä siinä nimessä, kun ne erottaa tuolla niin kuin typograafisesti toisistaan ne sanat. Ja tuli siinä sanomista tietty Tolkienin perikunnaltakin alun perin, kun No joo, mutta on ehkä musta nyt kylliksi. Että sittenhän mulla on tässä tosiaan tää bändikumppani. Hän kulkee nimellä Koratsiin. Ja hän on miten se kirjoitetaan? Mä saan. No se on varmaan niinku K-H-O-R-A-T-S. Eikö joo, siis Z. Eli A-Z-I-N. Koratsiin. Okei, sain. Kiitti. Joo, huomasin tuossa aiemmin, että vähän kavahdit ehkä hänen ääntään ja ihan turhaan kyllä, että hänellä on vaan tällainen kroonistunut kurkkukipu päällä, että on sovittu, että mä hoidan lyriikat yleensä ja aika pitkälti puhumisenkin sitten näissä meidän esiintymisissä ja haastiksissa. Helpompi sillä tavalla turha rasittaa herkkää kurkkua, että hän voi keskittyä niin kuin instrumentaalipuoleen täysillä. Et niin kuin välillä kutsunkin häntä leikkisesti hiljaiseksi yhtiömieheksi tässä meidän bändissä silleesti. Ja niin tuosta Noitawationista, niin oikeastaan meidän nimi lausutaan niin kuin se kirjoitetaan ihan suomalaisittain. Noitavation. Et me ei olla haluttu lähteä siihen amerikkalaiseen kulttuurikelkkaan mukaan ollenkaan. Okei, eli Noitavation. Kyllä mä tikkaan. Ei kuulosta hullummalta sekään. Noitavation. Joo. Niin, te sanoittekin tuossa, että teitä toi jenkkimeininki paljon napostele ja haluatte tehdä niinku suomalaisesta pohjasta täältä muhevasta metsän pehkupohjasta ammentavaa musiikkia. Mitä se? Sanoitte, että noita musaa vai mikä tää oli tää termi, mitä te käytittekään äsken?
Niin, meidän musiikista me käytetään tällaista termiä oikeastaan kuin synthmörk, eli tällainen äärimmäinen musta hiilinielun tyyppinen, niin kuin mieti jotain tervahautaa jossain Kainuunkorvessa marraskuussa Savoomassa siellä pöpelikön keskellä. Kaikki on täysin valkoista lumesta, mutta se hauta on musta. Niin, sanoiko Teron hautaa? Ei kun tervahautaa. Niitä missä ne polttaa puuta, että ne saa tervaa laivoihin. Okei. Make sense. Joo, mä tykkään. Niin siis kuvittele sitä hautaa siellä korvessa. Jouluyönä. Pimeässä. Se hönkii lämpöä. Se on musta. Ja se on niinku tosi pimeä mörk. Ja siellä on se meidän noituuden ydin, mistä me ammennetaan. Synthmörk. Okei. Toi saa kylmät väreet kulkee mun selkäpiitä pitkin. Mä luulen, että mä tajuun, mitä sä puhut, niin kuin mä kuulen sua. Mut miten se siirtyy siitä tervahaudasta siihen teidän levylautaselle se mörkret, se synkkyys ja tummuus? No joo, me niinku tällaisilla sähköisillä instrumenteilla, näillä tällaisilla syntetisaattoreilla, näihin olennaisesti menee niinku sähköseinästä ja sun ei tarvitse omilla sormilla mitään räpää tai niinku, ettei tarvitse ollenkaan käyttää voimaa, kun tällaista soittaa, vaan voi painaa ihan kevyesti nappulaa ja sitten se ääni kuuluu ihan kristallin kirkkaasti täältä NF-syntikasta sisältä. Ja voi painaa vaikka 10 sormella jotain kitaran kieltä tavallaan tai useita, niin kuin että tässä rikotaan ihan, jos mietit jotain akustista tai sähköskittaa, niin eihän sulla riitä kädet sen räpläämiseen kunnolla, jos sä haluat saada sieltä kunnon pörinää ja sellaista mustaa uivellusta ulos, niin ei handot riitä, mutta synthmörkissä idea on se, että kaikki ääni tuotetaan elektronisesti syntetisaattoreilla tai syntsilla tai synilla, niin ei ole sellaisia rajoitteita enää siinä luomisessa. Me pystytään tekemään oikeastaan ihan mitä tahansa. Ihan mitä tahansa. Siis mä voin lyödä tähän 10 sormea tähän näppikselle ja sitten kaveri vielä jeesaa tuosta omalla. Se voi lyödä toisen käden tai molemmat kädet vielä. Onko noi oikeat handut, hei? On ne. Mun bändikaveri joutui nuorena sellaiseen aika kamalaan onnettomuuteen ja hän ei... Voidaanko puhua nyt meidän musiikista? Oliko nuo... Me arvostettaisiin todella paljon, jos me keskityttäisiin nyt puhun tästä Noita-Pationin uudesta älppäristä. Ymmärräthän? Joo, sori tästä. Mä menin vähän jotenkin sekaisin, että ei tapahdu kyllä kovin usein, mutta siis sori. Jatka toki. Kiitos. Niin, kun sulla on jo 10 sormea tässä sormiolla, niin kaveris voi tuoda oman kätensä tai vaikka useamman siihen ja lämpyttää sitten sormioa tai vääntää näitä potikoita, joita näissä on, jotka niin ohjaa sitä sähkön kulkua tarkemmin siellä laitteen sisällä ja saa erilaista ulinaa ulos ja ininää ja aika paljon mörinää käytetään meillä myös tuottamaan sitä perus synth-mörk-vibaa. Sieltä tulee ihan ihmeellistä ujellusta. Todella hämmästyttävää, että on tämmöistä modernia noituutta oikeastaan, että miten sähkö niin kuin muuttuu jotenkin tommoseksi niin kuin meidän soundiksi. Että siinä on se ydin, että se noituus on niin kuin tietysti hyvin keskeisessä roolissa tässä, mutta meidän musa ei ole sinänsä mitään noita musaa, vaan synth-mörkki, eli että tosi tummia säveliä revitään näistä syntikoista ja laitetaan sitten niitä raitoja päällekkäin niin paljon, että niin kuin pää hajoaa oikeastaan. Niin kuin usein meillä on tavoitteena, että tavallaan pää hajoaa kuulijalta siinä vaiheessa, kun se pistää platan pyörimään. Ja sitten kun pää on hajalla, niin voi päästä sellaisiin olotiloihin, joissa taas niin kuin tällainen perinteinen noituushomma tulee relevantiksi. Et siinä voi olla äkki uimassa niin kuin lohena jonnekin Tukholmaan, kun pää on ihan sössiksi.
osaako sanoa? Ei oikein mielellään, kun mulla voi lähteä luvat. Kupä on ihan niinku kiisseliä käytännössä. No, nythän on siis niinku Amerikassa tämä noituus ei ole kovin kova sana, tai niinku kaikki tämä saatanan palvonta ja muu tällainen, niin ne ei ole hirveän kovassa huudossa siellä, kun siellähän niinku roolipelaavat satanistijengit, niin nehän tappaa lapsia siellä pikkukaupungeissa, niinku uhroa saatanalle ja vievät kehdoista tai päiväkodeista ja liikittävät täyteen jotain huumetta ja uhraavat saatanalle siitä, heittävät jotain noppaa, kaikenlaista arpakuutiota ja muuta luutoja ja pukeutuvat silleen hyvin saatanallisesti ja niin kuin tosi synkkää uutista kuuluu tuolta meren takaa. Että miten te uskallatte lähteä tällaiseen mustaan magiaan ja noitojuttuun mukaan, kun toi kuitenkaan ei toi Suomessakaan varmaan toi saatana ja vihtahousu on ihan hirveästi niin kuin hirveän kovassa kurssissa tällä hetkellä, tai jos nyt on koskaan ollutkaan. Että onko teillä joku, mistä te omennatte tämän rohkeuden tähän progikseen? Noitavatio, tämä syntmörk, niin ei tämä ole mitään, ei saatanalla ole mitään tekemistä tämän kanssa, eikä saatanan palvonnalla. Et saatana on niinku tällainen kristillinen tai juutalaiskristillinen jumaluus. Ja meitä ei kiinnosta, mitä Raamattu sanoo, eikä kaikki saatanan palvaajat, niin nehän on ihan lähinnä tulee mieleen, että samanlaisia karikatyyrejä ja irvikuvia voisi nähdä jossain Pertti Pyhis-Pasasen varhaistuotannon näissä komediallisia elementtejä sisältävissä elokuvissa. Tällaisia hahmoja, tyttöjä ja poikia, jotka niinku riehkaisee ja tanssii ja viiltelee pikkulapsia ja sylkee hernekeittoa. Että tää on niinku tosi niinku aika, no kukin saa marssia minkä rummun tahtiin haluaa, mutta me ei kyllä niinku pitkällä tikullakaan haluttaisi koskea tuohon. Voisitteko te oikeasti nyt vähän himmata? Ohjelmaneuvosto on kohta tuossa ovella kolkuttelemassa. No, anteeksi siis. Me ei haluttaisi koskea tuohon saatanan palvonta sörsseliin, jota niin kuin usein vedetään esiin, kun me aletaan puhumaan noita musiikista ja noita hommista. Että eihän ne niin kuin taju oikein mistään mitään ja luulevat tietävänsä, mutta ovat kuitenkin jumissa siinä kristillisessä NS-monoteistisessa jumalkuvassa ja Raamatun tuputtomassa mallissa, missä on tämmöinen hyvis Jumala ja sitten on niinku aika vahva, melkein yhtä vahva tämmöinen pahistyyppi, joka houkuttelee hirveästi ja näyttää kaikkia seksijuttuja ja sellaista niinku tulee uniin ja unissa suurin piirtein ja tekee kaikkeensa tekee niinku saadakseen sun sielun haltuunsa. Että on ihan niin kuin lasten satujuttu tuollainen tuubeli. Eihän noihin kukaan tervejärkinen usko. Meidän kun me puhutaan noituudesta ja noidista tässä meidän Noitavation projektissa, niin ei ole todellakaan kyse mistään sellaisesta arppakuutioon heittelevästä pikkuskloddista, joka siellä tikarilla viitelee taaperoita päiväkodin takapihalla. Ei, vaan meidän noituushommat ammentaa siis suomalaisesta kansanperinteestä ennen kaikkea. Okei. Kerros vähän lisää tosta. Täällähän on tosi vahva tällainen noitoperinne ollut olemassa aina. Eikä kristinuskon tulokaan ole sitä niin kuin saanut nutistettu ihan täysin. On kaikenlaisia kansantietejä ja verenseisauttajia edelleen tänä päivänäkin. Sä löydät tuolta, kun lähdet tuonne Ilomantsin suunnalle, niin siellä on Jeppe Perkele ja Vyöris Iitta ja kaikki nämä, jotka... Joo, esimerkiksi Ristijärven Mäyrä Kustaa. No se oli kyllä hullu. Mutta siis nämä vanhan kansan tietäjät, nämä, joilla on edelleen tatsi siihen UG-hommaan, siis underground goofy-tar-hommaan, niin maahisjuttuihin, missä niinku tällainen panteistinen käsitys luonnosta kohtaa sen ihmiselämän ja limittyy sen kanssa ja miten niin kuin ihmiset pystyy kommunikoimaan luonnon henkien kanssa, käsiensä ja aivojensa ja koko kehonsa välityksellä ja pystyy tekemään juttuja niiden henkien avustuksella tai pystyy tekemään itselleen muutenkin juttuja ihan omalla avustuksella, jotka sitten saattaa ihmisen ehkä niin kuin parempaan yhteyteen henkien kanssa tai
Tai jotain tällaista. Että niin kuin just vaikka nämä lovinoidat Lapissa, että ne saatte kepsahtaa johonkin sellaiseen hautakuoppaan nukkuskelemaan vuodeksi, puoleksi vuodeksi. Ja sieltä sitten terrorisoivat ja ryynäsivät sitä lähiympäristöä ja näitä paholaisia, vainovenäläisiä sellaisia, niin karkottelivat tai hukuttivat järveen tai harhauttivat jostain kallion kielekkeeltä alas. Ja ne vaan siitä, että se ei ole mitään simsalabim juttua tai mitään sellaista sarvipäisen pirun rähähtystä, vaan niin kuin ihan kunnon tällaista niin kuin panteistista, animistista manipulaatiota ja sellaista syvää synkkaa luonnon kanssa. Että se on se perinne, mistä me ammennetaan. Ei mikään saatanan palvonta tai tämmöinen kristillinen hömpötys, mitä ne nyt on. Ja sellaisia rippikoulut on tietenkin meilläkin käyttynä ja kuultu kaikenlaista papatusta sieltä pulpiteista ja katedereilta, mutta niin kuin, eihän tämä, tai enemmänkin, ei siinä ole sitä samanlaista voimaa, että Raamattu on tämmöinen höpökirja, mutta luonto on ihan todellinen juttu. Ja luonnossa on kaikkia henkiä ja niin kuin kivellä on henget ja puilla on henget ja kaikkialla on tällaisia henkiä, jotka on paljon, ne on melkein 5 miljardia vuotta vanhoja jo. Et joku kristinusko Jumala, niin mitä se on 7000 vuotta sitten väitetysti loi maailman tai jotain tällaista, mitä nyt noi papit uskotella meille, niin oikeastihan totuus on se, että tämä planeetta on pyörinyt tässä auringon ympärillä semmoiset 5 miljardia vuotta ja kyllä ne henget on asustanut täällä jo pikkusen pidempään kuin 7000-8000 vuotta. Eihän ne pidä hirveitä ääneen itsestään eikä kirjoittele mitään elämäkertoja, mutta kyllä ne siellä on ja sieltä tämä synthmörk ammentaa sitä. Tämä on hengellistä musaa siinä mielessä, että meidän musiikissa puhuu niin kuin laava ja puut ja oksat ja saniaiset ja niin kuin pavut ihan helposti. Ja kaikki, mitä nyt sienet ja koirat ja oravat, ne on äänessä tässä synthmörkissä. Ne on se artisti oikeastaan. Me vaan kanavoidaan tätä asiaa tässä mun kaverin kanssa. Ja tätä me on ajateltu tehdä seuraavat 200 vuotta ainakin, 300-400 vuottakin. Riippuu miten sähköä, että riittääkö syntikoissa virtaa. No nyt on pojilla vahva todistus ja kovat puheet. Dikkaan täysillä. No kiitos. Täysillä. Kiitos. Joo. Mitäs kohta laitetaan rullaan teidän läpältä tää eka raita. Joo. Kullaiset Marjat. Joo. No mietin tässä, että voitte sitten vähän avaa tämän biisin taustoin, niin kuin, että mistä kertoo. Että tässä on aika paljon synteesisaa. Niin, synthmörkkiä. Niin, just sitä juttua. Mutta onko tässä jotain messagea silleesti? Jos joku ihan pystymetsästä otetaan kuuntelemaan joku Kekkosen kaveri, niin mikä message tästä niin kuin valittyy sitten hälle? Tai niin kuin, että mitä te mietitte, kun te teitte tätä tykää? No, mä olin joskus metsässä ja mä löysin sieltä sellaisia keltaisia marjoja, sellaisia pieniä, ei hilloja, vaan jotain niin yksittäisiä keltaisia marjoja. Ja mä ajattelin, että ne näyttää ihan kultaisilta. Ja söin niitä ja siitä tuli varmaan tää biisi, Kullaiset Marjat. Niin kuin silleesti aika kollektiivisesti kirjoiteltuna se nimi.